No niin, se on lähiörekko täältä terve. Edelleenkin etsitään sitä Myllykylän laavua ja löydettiinkin se. Tämähän on Myllykylän kuntoradan vieressä ja tuolta mä tulin, siellä oli nätti silta ja tästä ihan tien päässä tässä on pieni tämmönen, mikä lienee. Täällä oli joku Kreetan tie, mikä tää oli. Piti tulla jotain Myllykiven tietä ja kääntyy jonnekin Alakiven tielle ja siitä sitten jotenkin tänne. Ja tuolla näkyykin ihan selkeästi jo viittalaavu. SL Metallikin saa vähän mainosta. Annetaan sillekin vähän. Tää on metsälinnun tie. Joo. Mut nyt mä lähden suunnistaa tonne laavulle ja pistetään kiinni vähäksi aikaa. Ja katsotaan onko siellä puita ja siellä pitäisi olla puita, mutta mikään ei ole varmaa koskaan, koska tää on tämmönen mesta, joka toimii jonkun kyläyhdistyksen niin saat hommilla ja muilla ja tommosilla. Ja täällä on karttaa, tosta voi jokainen itsensä paikantaa ja katsoa missä ollaan ja niin poispäin. Mutta pitämättä puheitta mä lähden tosta oikealle laavulle tuonne. Tuonne menee hirveä mäki, sinne mä en osaa halunnut mennäkään, mä oon mäkiä kiipennyt jo ihan tarpeeksi. Joo, tehdään seuraavaa video laavulta ja höpistään lisää. Katsotaan jos siellä on puita ja paistaa pakkaraa. Selvä, tehdään silleen. Noniin, katsellaan asiaa. Morjens!